Viimeinen Eveliina voittaa! Sä saat ottaa yhden henkilön mukaan. Otetaan tuo Heikki tuolta. Kiitos Eve. Kiitos Heikki. Meille. Evellä on se tilanne, että jos Heikillä olisi se valinta, että hän saa valita itselleen finaaliin kaverin, niin se valitsisi Even, niin en mä toisaalta pistäisi pahitteeksi, että jos Paul voittaa, hän saa valita itselleen finaalikaverin, niin sitten jos se olisi minä. Kuvio on oikein! Paul voittaa! Onneksi olkoon. Pystyisit myös äänestää Heikkiä? Sen takia, että se on kova skabaaja vai minkä takia? Mun vaihtoehtoina on nyt mennä tyttöjen mukaan äänestämään Heikkiä tai sit mä voisin Heikin kanssa juonia ja äänestääkin Eveä. Heikki. Heimo on puhunut. Se oli kyllä aika dramaattinen ilta. Mä huomaan, että tavallaan pitäisi olla iloinen siitä, että on top 3. Mutta sitten on samaan aikaan jotenkin ihan sairaan surullinen olo. Jep. Tuntuu totta kai oudolle, että oltiin 34 päivää kuitenkin täällä yhdessä. Ja Heikistä tuli mulle tosi tärkeä täällä kaikin puolin. Ja Matti ja Teppo, niillä tulee niin ikävä Heikki. Ne tulee olemaan ihan shokissa. Niin. Saman tien ajatus oli siinä, että miten me saadaan riisiä aamulla, jos on satanut vettä. No, ei mekään 34 päivän jälkeen ihan käsi olla. Ei. Eiköhän me jotenkin pärjätä. Mun kannalta se oli tietysti edukasta, että Heikki ei ole tuossa seuraavassa skabassa mukana, kun se on ollut aika joko voittanut, mutta ei ollut täpärästi lähellä monessa skabassa, niin näillä mentiin. Varmaan kun saa yön nukuttua, niin huomenna sitten voi ainakin hetken fiilistellä sitä, että ollaan nyt sitten loppukolmikko. Päivä 35. On aika puhti poissa. Hyvä, että jaksaa kävellä paikasta A paikkaan B. On semmonen ikuinen nälkä ja lihakset tuntuu ihan spagetilta ja ikävä kaikkia perheenjäseniä ja tyttöystävää ja ikävä mukavuuksia ja kun on asennoitunut siihen, että tää kohta loppuu, niin se intensifioituu tää kaipuu ja raskaus. Joo, se on tää nyt ollut aika eri meininki, jos Heikki olisi täällä meidän kanssa. Mä sanon, että olisi jotenkin vähän semmoinen juhlan tuntua jopa, jos Heikki olisi täällä. Joo, täällä on juhlat käynyt. Niin, olisi sellainen ihan mahtava fiilis, että ihan sama kuka voittaa, niin
se on, niinku, se on ihan sama, tuntuu siltä, että itsekin voittaa. Niin, se olisi tuntunut voitolta. Niin kun, tää on niinku edelleen se, että Et tässä on pieni stressi nyt vieläkin. jos meillä olisi ollut täällä minä, Shirley ja Heikki, niin meillä olisi varmaan tuolla aika iloinen tunnelma ja juhlan tuntua jo valmiiksi ja kippisteltäisiin tuolla vesipulloilla, että joku meistä voittaa ja jotenkin, että kyllä kieltämättä tässä on vähän eri fiilis nyt, kun Paul on täällä, vaikka ei niinku millään pahalla, Paul. Mua huvittaa se, että niinku silloin Torriidossa äänestettiin Paul pois. Se oli just sen takia, koska me oltiin sitä mieltä, että jos se pääsee yhdistymiseen, niin se voittaa niin monta koskemattomuutta, että se vetää itsensä niillä koskemattomuuksilla finaaliin. Ja tässä kävi just se. Ei ottanut vaikka äänestä. Ei auttanut. Ja sitten yritettiin vielä sen jälkeen varmaan joku 5 kertaa. Niin, yritetty äänestää se pois. Jep. Ei onnistu. Se on sinnikäs. Kyllä mä olisin toivonut, että Heikki olisi päässyt meidän kanssa jatkoon, mutta Paul on paikkansa ansainnut ja elämässä ei aina asiat mene just niin kuin itse toivoisi, niin sit siihen pitää vaan mukautua ja sitten mennä sen mukaan. Joo, se oli paista lettuja ja mä pidin tulta yllä, että saadaan letut ja sit riisit unohtui. No, mutta ei mennyt kaikki. Se on ihan hyvin. Joo. No mä en tiedä, onko tää finaalikolmikko nyt paras mahdollinen aatelle mun voittoa. Mutta mä oon ihan tyytyväinen tähän kolmikkoon, mikä tässä on. Et mun mielestä meillä on kaikilla mahdollisuudet voittoon ja sehän pitää tämän pelin myös mielenkiintoisena. Ois vielä saanut Tepon ja Matin kananmunaseen paistettu riisi. Ai. Tää on kyllä ollut surkeita munimaa nyt. Nyt on kyllä tää. Ei oo enää. Mitä me tehtiin väärin? Mä oon ihan sale, että ne on muninut ne jonnekin ihme reikää jonnekin ja sit siellä on Se voi kyllä olla, eihän me niitä koko ajan olla seurattu kuitenkaan. Tuolla ne taas hengailee. Se, että miten toi finalistiparivaljakko ratkaistaan, niin sitähän ei voi tietää. Sehän voi olla esimerkiksi niin, että voittaja valitsee sieltä sitten parin tai että 2 parasta menee finaaliin. Ehkä silloinkin, kun ne huusi tuossa rinteessä, niin mitä jos ne on muninut sinne ja se näätä on hakenut ne munat? Mä mietin, että senkö takia se näätä käy täällä. Niin. Niin jos se näätä Onko vie näätä ne munat, syönyt meidän munat? se voi itse asiassa olla. Niin. Et halua noita kanoja. Saamarin näätä. Mulla on vähän semmoinen fiilis, että noi nimmit saattais valita toisensa. Mut sit voihan se olla, että jos ne kokee, että mä olisin helpompi vastus, niin että joku sitten valitsisikin mut. Paul pyysi mut mukaan ensimmäistä kertaa katsomaan kalastusverkkoja ja oli vähän, että okei, no voimme tulla sun jeesiksi sinne. Siis kato, tää näyttää nyt tältä tää verkko. No joo. No ei oo ihmekään, ettei siellä ole enää kaloja. Se olisi pitänyt aina ottaa ylös uudestaan ja putsata ja laittaa takaisin. Ei täällä ole ollut aikaa, kun aina pitää juosta johonkin skapaan. Me ei olla vielä tässä kolmistaan nyt puhuttu tuosta finaali-hommasta, että ketkä kaksi olisi hyvä finaali-parivaljakko ja tällainen. Mutta noi on molemmat kyllä aiemmin myynyt mulle sitä ajatusta niin kuin itsestään finaalikumppanina. Eve oli sillain, että joo, Shirleyllähän on tosi paljon kavereita tuolla tuomaristossa ja tällainen, että ehkä niin kuin me oltais hyvä tai niin kuin jotenkin koitti vedota siihen, että hän olisi heikommilla jäillä, mitä mä en henkilökohtaisesti ehkä usko. Täällä on rapu. Oikeesti. Jos loppukilpailu menisi niin, että Paul pääsee valitsemaan itselleen sitten finaalikumppani sinne kaksikkoon, niin mun on pakko sanoa, että mä en tällä hetkellä tiedä yhtään, että mitä Paul aikoo valita. Se on elossa. Ai jaa. Me saatiin rapu. Voihan se olla, että hän on miettinyt sen valmiiksi, tai sitten voi olla, että hän tekee sen valinnan vasta siinä hetkessä. Ja mä en ainakaan henkilökohtaisesti aio siihen puuttua enää tämän pelin aikana. Et mä luotan siihen, että asiat menee sitten omalla painolla ja niin kuin niiden kuuluu. Jossain tää on kiinni, mä en tiedä missä. Mä en oikein tiedä, mitä ihmiset ajattelee Evestä. Että Evehän on ollut tosi just niin kuin sydämellinen ja vetänyt joogaa ihmisille ja
ollut kaikin puolin avulias ja kiltti. Niin menee. Kiitos henkisestä tuesta. Joo. Mut sit Eve on myös reagoinut välillä tosi isoilla tunteilla ja on miettinyt, että onko se sitten saattanut jopa ärsyttää joitakin siellä. En tiedä. Skaba ja viimeinen yö vielä. Tervetuloa palkintokilpailuun, Kulebra. Kiitos. Tänään on 35. päivä selviytyissä ja huomenna 2 teistä kävelee tuomariston eteen. Ennen sitä teillä on kuitenkin vielä edessä pari haastavaa kilpailua, jotka osaltaan vaikuttaa suuresti siihen, että kuka teistä voittaa tämän koko kilpailun. Shirley, millaista kisaa sä toivoisit tänään? No mielellään voisi jättää noin palapelit jo vähän sinne niin kuin menneisyyteen, että musta tuntuu, että niistä on kehittynyt sellainen pienimuotoinen trauma, ainakin tuon viimeisen kisan jälkeen, että vieläkin ehkä vähän hävettää. Siinä ei kuitenkaan niin montaa palaa ollut, mutta ainakin näyttää siltä, että tänään ehkä mahdollisesti vähän sukellellaan, se on ihan kiva juttu. No tämän päivän kilpailussa muisti näyttelee suurinta roolia ja niiden hoksuttimien pitäisi vielä toimia tuolla veden alla. Paul, miltä tää kuulostaa? Antti, tulla vaan. Kaikki käy tässä vaiheessa. Ei tässä toimi fysiikka samalla lailla, eikä toimi hoksottimet samalla lailla kuin normaalisti, niin tuntuu, että me ollaan kaikki aika samalla viivalla siinä. No te haluatte varmaan nähdä, että mitä tuolta kuvualta löytyy. Ääni. Ei ole syötävää tänään palkintona. Palkintona on ylimääräinen ääni, jonka saa antaa finaalineuvostossa haluamalleen tuomariston jäsenelle. Jos käy niin, että tämän edun voittanut ei päädy sinne finaalikaksikkoon, niin silloin hän saa käyttää se äänen itse. Eli hyvin merkityksellinen palkinto tämän koko kisan kannalta. Tästä me tänään kisataan. Kilpailu on nimeltään Mereen kätketty ja säännöt on seuraavat. Kilpailijan tehtävänä on uida meressä sijaitsevien lippujen luo ja sukeltaa katsomaan pohjassa olevaa taulua. Taulusta löytyy symboleita, jotka on sijoitettu ruudukkoon tietyssä järjestyksessä. Kilpailijan tulee muistaa kuvioiden paikat ja toistaa taulun näkymä laattojen avulla. Voittaja on se, joka saa symbolit ensimmäisenä oikeaan järjestykseen. Onko sä nyt ymmärretty? Kyllä. Hyvä. Valmistautukaa. Kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu. Palkintona äänestyslipuke, joka saattaa olla 30 000 euron arvoinen. Ootte sitten valmiita? Kyllä. Hyvä. Kilpailu alkaa nyt. Ja näin lähdetään liikenteeseen. Viimeinen palkintokilpailu käynnissä. Evelina, Shirley ja Paul syöksyvät veteen. Tehtävänä on siis uida tuonne merelle lippujen luokse. Siellä sitten sukelletaan ja meren pohjasta löytyy taulu, joka on täynnä kuvioita. Taulun symbolit pitäisi muistaa ja sen jälkeen tulla tekemään tämä sama kuvio tänne rannalle. Shirley menee siellä hanakasti ensimmäisenä. Paul tallustaa rauhallisesti kohti lippuja. Shirley on saapunut sinne taulun luokse ja sitten pitäisi sukeltaa. Merenpohjassa olevasta taulusta löytyy 16 symbolia. Kuviot ovat aika hankalia, niistä on vaikea saada kiinni ja luoda jonkinnäköistä muistisääntöä. Siellä koko kolmikko sukeltelee ja nyt Evelina lähtee uimaan sitten rantaa kohti.
Uintimatka on melkoisen pitkä, joten mitä useammin kilpailijat uivat, niin sitä kauemmin heillä kestää ja he myös väsyvät. Evelina saapuu rantaan ja nyt katsotaan mitä siellä muistissa oikein on. Evelina lähtee kääntämään näitä laattoja. Sieltä niitä symboleja nyt sitten löytyy. Paul on saapunut rantaan. Shirley on myös rannassa ja alkaa kääntelemään laattoja. Sieltä pitäisi löytää niitä kuvioita. Puolet laatoista ovat tyhjiä ja puolista löytyy symboli. Symbolit tulee asettaa täsmälleen sillä tavalla, kuin ne olivat siellä taulussa. Nyt katsotaan, mitä sieltä aivoista löytyy. Paul laittaa siellä laattansa piiloon ja lähtee katsomaan uudestaan taulua. Evelina päättää myös palata. Shirley on asetellut siellä aika monta symbolia paikoilleen. Ovatko ne sitten oikealla paikalla? Sitä ei vielä tiedetä. Ja näin Shirleykin päättää peittää nyt tämä pöytänsä ja palaa sinne mereen. Evelina ui tehokkaan näköisesti siellä kohti taulua ja saavuttaa sen. Sitten pitäisi sukeltaa. Paul on käynyt siellä kurkkaamassa tauluja ja lähtee kauhomaan takaisin. Evelina sukeltelee siellä useamman kerran. Evelina lähtee myös uimaan takaisin rantaan Paulin perässä. Shirley on saavuttanut taulun ja sukeltaa uudestaan. Taktiikka näyttelee isoa osaa tässä kilpailussa. Kuinka pitkään sitä taulua jaksaa katsoa ja kuinka monta symbolia painaa mieleen. Vai haluaako sitten mennä vauhdilla ja ravata monta kertaa taululle sukeltamaan? Paul saapuu uudestaan pöytänsä luokse ja alkaa jatkamaan kuvioiden sijoittelua. Evelina on saapunut pöydälle. Paul siellä kurkkaa jo vähän Evelinalta apuja, mutta peittää oman pöytänsä ja syöksyy takaisin mereen. Evelina on sitä mieltä, että nyt lähdetään takaisin. Evelina päättää palata takaisin ja ilmeisesti peittää laattansa. Ja näin Evelina syöksyy uudestaan sinne mereen. Shirley on omien symboliensa kimpussa. Sieltä löytyy ympyröitä, sieltä löytyy erilaisia koukeroita. Paul sukeltelee siellä meren pohjassa, yrittää painaa mieleensä symboleita. Evelina on päässyt myös takaisin. Tämä on jo 3. uintikerta heille. Palaset vaihtelevat siellä tiuhaan paikkaan. Nyt Shirley on sitä mieltä, että tässä vaiheessa on syytä ampaista takaisin sukeltamaan. Shirley jättää kuitenkin pöydän näkyviin. Paul on jo aikaisemmin vilkuillut vähän Evelinan pöydän suuntaan, joten saapa nähdä, käyttääkö Paul tässä tilaisuuden hyväkseen. Paul saapuu pöydän luokse ja lähtee asettelemaan siellä symboleita uuteen uskoon. Evelina palaa myös rannalle ja nyt tehdään korjausliikkeitä. Paul katselee sieltä aivan surutta naisilta, että missä ne palaset oikein ovat ja tekee muutoksia. Valmis. Evelina ilmoittaa, että hän on valmis. Nyt tarkistetaan. Evelina, se on väärin. Valmis. Evelina vaihtaa yhden palasen paikka ja ilmoittaa uudestaan olevansa valmis. Evelina, nyt se on väärin edelleen. Väärin. Evelina kokeilee useamman kerran, olisiko kuviot oikeassa järjestyksessä, mutta ei. Evelina unohtaa peittää oman taulunsa. Nyt on varmaan todella järkevää kääntyä. Evelina ainakin uskoo olevansa lähellä oikeaa vastausta. Sieltä katsotaan vähän kilpasisaren pöytää. Onko siellä samannäköistä meininkiä? Sieltä Evelina saa Shirleyn pöydästä jonkinnäköisen vinkin, tai ainakin uskoo saavansa. Mä kokeilen vielä. Evelina on sitä mieltä, että nyt olisi oikein. Se on väärin. Evelina peittää pöytänsä ja jatkaa matkaa
Takaisin mereen. Paul on palaamassa jälleen kerran tuolta taulun luota. Edellisellä kerralla Paul vaihtoi vain muutaman kuvion paikkaa siellä. Katsotaan, onko siellä nyt oikeat vastaukset mukana. Shirley työskentelee oman pöytänsä kimpussa. Yrittää löytää sieltä oikeaa järjestystä. Nyt siellä ilmeisesti tarkastellaan. Katsotaan, että joko ne palaset olisivat oikeassa paikassa. Paul hölkkää rantaan ja sitten lähdetään katsomaan symbolien paikkoja uudestaan. Valmis. Shirley ilmoittaa, että hän on valmis. Shirley, se on väärin. Valmis! Paul ilmoittaa, että hän on valmis. Tarkastetaan. Paul, se on väärin. Valmis! Paul vaihtaa sieltä yhden palasen paikkaan. Paul, nyt se on edelleen väärin. Valmis. Shirley ilmoittaa, että nyt hän olisi valmis. Shirley, se on väärin. Valmis! Paul ilmoittaa, että hän on valmis. Paul. Se on väärin. Valmis. Evelina ilmoittaa, että hän on valmis. Kuka saa symbolit oikeaan järjestykseen? Nyt tarkastetaan Evelinan työn tulos. Evelina. Se on oikein! Evelina voittaa! Näin siinä käy! Evelina on voittanut itselleen huikean edun. Jännittävä kilpailu on saatu päätökseen. Kisan aikana jokainen teistä uskoi useampaan otteeseen ratkaiseensa tehtävän, mutta vain yksi teistä siinä oikeasti onnistui. Kilpailun on voittanut Evelina. Onneksi olkoon. Evelina, sua odottaa siis viimeisessä heimoneuvostossa yksi ylimääräinen ääni. Te voitte nyt palata leiriinne ja me nähdään seuraavan kerran, kun on viimeisen kilpailun aika. Voitte nyt poistua. Viimeisessä palkintokilpailussa tosi tärkeässä kohdassa voitto. Ja mä sain siitä tosi paljon kyllä itse luottamusta siihen, että mä pystyn suoriutumaan paineen alla ja tosi tiukassa paikassa silloin, kun on oikeasti pakko onnistua. Tietysti siitä on mulle iso hyöty, että jos mä nyt pääsisin finaalikaksikkoon, että mä saan sen ekstra äänen. Mä luulen, että se saattaisi olla jopa ratkaiseva ääni, etenkin jos me ollaan Shirleyn kanssa finaalikaksikko. Eikö tää nyt ollut niin kova skaba, että me voitais melkein, tai niin hyvä palkinto, että me voitais antaa ne 3 taputusta Evelille? No todellakin. Kyllä. Hei. Mä saan ekat taputuksen. Meillä on vaan 2, mutta... No niin, Semi hyvä. Nyt siinä tuli tavallaan enemmän kuin 3 taputusta, niin se oli niinku suurempi kunnianosoitus. kiitos. No Eve on nyt tässä ihan loppumetreillä voittanut aika hyvin noita skaboja kans ja pistänyt hanttiin. Et kyllähän se tässä harmittaa, että toi olisi ollut tosi hyvä palkinto. Tekee meni paistettua riisiä. Vähän näyttää Haluan mun huonolta. vaatteet vaan päälle. Ajattelin, että eilen oli vika kerta, kun täällä tarvii jäätyä.
Ei kyllä viimeiseen asti kärsitään. Oh, joo. Tässä niinku helpolla päästetään. Mä oon aina inhonnut niinku märkää ja kylmää ja sit niinku vielä ulkotiloissa olemista, niinku sit sen, niinku jos on kylmää märkää. Kaikki ne hirveimmät hetket liittyy just toihin niinku sadepäiviin. Ne on ihan hirveitä, kun sä tavallaan tajuat sen, että sun on vaan kärsittävä sen läpi. Et sä et pääse mihinkään pakoon. Sulla ei ole kuivia vaatteita odottamassa sua. Sulla ei ole pyyhettä. Vaan sit niinku, jos sä kastut, niin sit sä nukut märissä vaatteissa. Jee, top 3, jee. Hyvää hengennostatusta. Olet kaikki aika valmiita. Jos nyt kuitenkin yrittää ripustaa näitä, en tiedä tekeekö näille enää mitään. Tai siis toivotaan, että näitä ei enää tarvitse. Me toivottiin eilenkin ja hyvin kävi. Totta. 5, 35. Sitten mä vedän meille vikan viivan tähän nyt. Viimeinen. Viimeinen yö takana. TJ0. 36 päivää viidekossa. Ulkona. Sään armoilla. Ja niin oltiin tää viimeinenkin yö. Tuli sadetta niin ja heräsin jossain vaiheessa siihen, että vitsi, mä olin mennyt liian pitkälle sinne laavuun ja mun päähän valui koko ajan vettä sieltä pressun päältä ja tyyny oli märkä. Mutta mä selvisin sillä voimalla, että mä ajattelin, että tää on nyt oikeesti viimeinen yö. Et ihan sama mitä tulee. Vaikka tuolta tulisi puu päähän ja niin, mulla oli hiiri kainalossa kanssa jossakin vaiheessa yötä ja tosta yöstä selvittiin ja mä odotin sitä hetkeä, kun herää aamulla ja toteaa, että siinä oli viimeinen yö. Ihan hullua, että niinku me oikeasti me päätettiin tyyli ensimmäisenä päivänä, että me mennään niinku loppuun asti yhdessä. Niin. Ja täällä me ollaan. Ja täällä me ollaan viimeinen aamu. Tää kilpailu loppuu tänään. Onhan se ihan upeeta, että me ollaan pystytty jakamaan tää koko juttu yhdessä ja pitämään toistemme puolia. Ja me puhuttiin ihan ekana päivänä siitä, että vedetään loppuun asti yhdessä. Ja täällä me nyt ollaan, niin niinku, ihan kyllä siis todella uskomaton fiilis. Kiitos. Kiitos. Jep. Tää oli ihan crazy matka. Musta tuntuu, että mä en oikeesti olisi selvinnyt näin pitkälle ja näinkin. En mä tiedä, vaikka mä sanoin, että mä oon selväjärkinen, jos mä oon jaksanut 5 viikkoa olla viidakossa, mutta kuitenkin, että näin kuitenkin loppupeleissä silleen, että pää kuitenkin toimii jollain tavalla, niin en usko, että olisin selvinnyt ilman Eveä. Kyllä mä huomaan, että on kuitenkin vähän varautunut tunnelma. Mä en ainakaan uskalla edes puhua noiden kanssa siitä, että kuka valitsis ja kenet finaaliin. Että mä en tiedä, onko se vaan mulla, mutta mulla on semmoinen fiilis, että kaikki vähän kyttäilee ja haluaa pitää sitä vähän omana salaisuutena, että kenet siitä sitten valitsis. Uskon, että kaikilla on kuitenkin joku niinku fiilis jo siitä. No nyt ehkä tässä viimeisinä päivinä mä oon ehkä saanut enemmän kiinni Paulista niin kuin ihmisenä. Että kyllä se on oikeasti, se on tosi kiva tyyppi, meillä on tosi paljon yhteistä sen kanssa, se vaikuttaa tosi kiltiltä. Ja sen takia se onkin niin hämmentävää, kun sä näet sen niin kuin ihanan ja sympaattisen puolen siinä ihmisessä. Mutta sitten 10 minuutin päästä se voi ollakin sit se täysin vastakohta, että se niinku nauttii jostain vallasta, se haluaa päästä valehtelemaan ihmisille, se haluaa oikein kieroilla viimeisen päälle ja se on jotenkin tosi hämmentävää. Te saatte yhden ison saksen, ne helpoimmat lihat, sit mä syön nämä kaikki pikkuraajat ja sen bodin.
Shirley on ihmisenä, musta tuntuu aika hyvä ihmistuntija. Ollut semmonen avainhenkilö monissa jutuissa ja säästynyt täysin melkein ääniltä. Ja myöskään semmoisissa skaboissa, missä on voinut sabotoida muita, niin Shirley on sabotoitu tosi vähän. Jännittääkö sua, että miten toi tulee menee? Miten ne finalistit ylipäätään valitaan? Totta kai. Niin se jännittää. Tavallaan kun ei tiedä oikein silleen mistään mitään, miten asiat tulee menemään ja kyllä se vähän jännittää. Sama. Mä en oikein osaa sanoa, mikä ominaisuus se on, joka tekee sen, että Shirley ikään sitä ei koeta uhkana tai sitten se koetaan niin isona uhkana, että sitä ei uskalleta sabotoida. Että Shirleyllä on niin iso vaikutusvalta täällä heimossa ollut, että jos hänelle niin sanotusti ryttyilee, niin sitten rupeaa tapahtumaan. Sitten rupeaa muidenkin päät kääntymään sua kohti ja näin mä oon ehkä sen kokenut. Että Shirley on tosi hyvä sosiaalisesti ja tosi vaarallinen. On kuulua. Voi olla käppiksiä. Melkein 36 päivää. Partner in crime. Sitä tää kyllä oikeesti on ollutkin. Mä oon kyllä venkslattu koko tää ihme 36 päivää. Me ollaan tuossa salaisia agentteja. Nee. No jos mä voittaisin nyt tämän finaalikilpailun, niin totta kai mä ehdottomasti haluan jatkaa sitä samaa linjaa kuin millä mä oon aloittanutkin, niin kyllä se olisi ihan itsestään selvää, että kyllä mä valitsisin Even. Ihan sama, mitä tapahtuu, parempi meistä sitten voittakoon. Jos Eve voittaa finaalin tai finaalikilpailun, niin kyllä mä myös uskallan olla aika 100% varma siitä, että Eve myös valitsisi mut. Että se olisi jotenkin niin hienoa, että se mitä me puhuttiin ja sovittiin ensimmäisenä päivänä, niin hitto vie se kantoi läpi tämän koko 36 päivää ja yhdessä oltaisiin finaalissa, niin se olisi niin hieno fiilis. Se on hullu ajatus semmoista tuomaristossa. Ja olisi aika sairasta miettiä, että me ollaan pudotettu jokainen niistä, paitsi Viki. Niin, Jokainen. näin se on. Kyllä mä tässä kohtaa haluan tosi paljon voittaa, että kyllä mä lähdin tähän kilpailuun myös mukaan voittamaan ja kyllähän mulla on semmonen myös tausta itsellä, että on loppujen lopuksi kuitenkin aika kilpailuhenkinen ja vaikka mä oon samalla semmonen, että kaikki ansaitsee voittaa, mutta kyllä tässä kohtaa niin kyllä mä oon ihan voiton kiilto silmissä. Lähdetäänkö voittaa? Lähdetään voittamaan. Joo, kuulostaa ihan hyvältä. Viimeisen kilpailuun mä toivoisin jotain monipuolista kilpailua, missä olisi sekä ketteryyttä, vahvuutta, nokkeluutta ja jotain palapeliä ja muuta. Kaikki semmosia juttuja, missä mä olisin vahvoilla. Noniin, Ja lähtee viimeinen heimohuuto. Ehkä paras tähän mennessä. Se oli. Ja paras voittakoon. Tervetuloa Kulebra. Kiitos. Te aloititte seikkailun Karibialla tällä samalla rannalla 5 viikkoa sitten. Ja pian se on päätöksessään. Tänä iltana 2 teistä kohtaa toisensa tuomariston edessä. Ja tämä seuraava kilpailu määrittää, että ketkä he on. Te haluatte varmaan tietää, että miten tämä homma ratkaistaan. Mielellään. Finaalipaikoista toinen menee suoraan kilpailun voittajalle. Ja lisäksi voittajalla on valta valita itselleen vastustaja viimeiseen heimoneuvostoon.
Eveliina, miltä tää kuulostaa? No toi on aika klassinen lopetus tälle kilpailulle, että eiköhän me kaikki oltu valmistauduttu kaikenlaisiin ratkaisuihin, niin sillä mennään. No mites Paul, luotat sä enemmän siihen, että sut valitaan vai uskot sä, että sun pitää voittaa tää kisa? Enpä tiedä. Tässä on niin tiukka kolmikko, että vaikea kyllä sanoa. Aina se on hyvä voittaa. Sekin on vaikeeta, koska Eveliina on vienyt 3 viimeistä kapasta 2, niin tästä tulee ihan hemmetin tiukka. Selvä. Katsotaan, miten tässä ratkaisevassa kilpailussa käy. Viimeinen kilpailu on nimeltään Tornin valloitus ja säännöt on seuraavat. Kilpailijan ensimmäisenä tehtävänä on irrottaa juuttinaru ja vapauttaa 2 avainta. Seuraavaksi rannalla oleva köysi vedetään meressä kelluvan veneen luo ja kiinnitetään kelaan. Tämän jälkeen kilpailija avaa lukon ja ryhtyy kelaamaan venettä kohti rantaa. Matkan varrelta poimitaan kyytiin tikapuiden askelmat sekä savuraketti. Kun vene on saatu rantaan, laudat kannetaan tornin juurelle ja ryhdytään rakentamaan tikkaita kuvion mukaisessa järjestyksessä. Voittaja on se, joka kiipeää ensimmäisenä torniin ja laukaisee savurakettinsa. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Hyvä. Tämä on teidän viimeinen kilpailu, joten pistäkää peliin kaikki, mitä teistä lähtee. Onnea matkaan, kohta mennään. Kiitos. Kiitos. On aika aloittaa kilpailu. Viimeistä viedään. Ootte sitten kisaajat valmiina? Joo! Hyvä. Kilpailu alkaa nyt! Ja näin lähdetään liikenteeseen viimeistä kertaa. Tämä kolmikko taistelee nyt viimeisen kilpailun voitosta. Ensimmäisenä tehtävänä on siis irroittaa juuttinaru. Se on todella tiukkaa. Jokainen solmu pitää narusta avata. Kun kilpailija saa narun kokonaan auki, hän saa käyttöönsä 2 avainta. Paul pyörittää siellä narua tiuhaan tahtiin. Eveliina on lähtenyt myös vauhdikkaasti liikenteeseen. Näin Shirley saa sieltä ensimmäisen solmun auki ja nyt lähtee hänelläkin siellä naru pyörimään puupalkin ympärillä. Eveliina liikkuu todella nopeasti siellä. Hän heittää narua ympäri. Nyt on selkeästi keskittyminen mukana tässä kilpailussa. Shirley käyttää siellä myös hampaitaan apuna solmujen aukaisemiseen. Paul siellä kelaa köyttä menemään ja siirtyy jo tuonne pystypuulle. Eveliina on itse asiassa aivan samassa kohtaa. Shirley tulee hieman perässä, mutta hänkään ei ole paljon jäljessä. Kumpi onnistuu ensimmäisenä vapauttamaan sieltä ne avaimet? Eveliinalla ei ole siellä enää montaa kierrosta jäljellä. Eveliina onnistuu saamaan vihdoin köyden sieltä läpi ja saa avaimet haltuunsa. Paul on saanut siellä myöskin köyden lähes kokonaan auki. Eveliina nappaa köydestä kiinni ja säntää mereen kohti venettä. Paul on hieman perässä siellä vielä. Paul saa viimein sieltä köyden läpi, mutta kaikki solmut pitää olla avattuna. Shirleykin on jo hyvin lähellä loppua. Eveliina kahlaa siellä kohti venettä. Köysi kädessään. Paul saa avaimet haltuunsa. Nappaa köydestä kiinni ja lähtee juoksemaan Eveliinaa kiinni. Rannalta on matkaa veneelle yli 100 metriä, joten siinä riittää kahlattavaa. Köysi tulee siis vetää tuonne veneelle saakka ja sen jälkeen se kiinnitetään kelaan. Shirleyllä on siellä viimeiset solmut enää esillä ja näin. Shirley saa avaimet vihdoin ja säntää sinne mereen muiden perään. Shirley peliä ei missään nimessä ole pelattu. Eveliina nousee veneeseen. Hän on perillä. Paul aivan kintereillä. Paul nousee myös sinne veneeseen. Nyt molempien tehtävänä on kiinnittää se köyden pää sinne kelaan. Kun köysi on kiinnitetty, niin toisella avaimella avataan lukko ja sen jälkeen päästään kelaamaan venettä kohti rantaa. Paul avaa lukon ja aloittaa kelaamisen.
Paul on siirtynyt tässä kohtaa johtoon. Evelina irrottaa veneen. Nyt pitää Evelinakin pistää vähän vauhtia, jos haluaa saada Paulin kiinni. Paul kelaa kovaa vauhtia. Evelina lähtee takaa-ajoon. Paul johtaa muutamalla 10 metrillä. Hän lähestyy toista laituria, josta napataan mukaan tikapuiden askelmat sekä savuraketti. Shirley pääsee veneelle ja nousee kyytiin. Shirley on vain hieman jäljessä. Täällä on käynnissä todella tiukka kamppailu. Evelina saapuu tuohon keskilaiturille. Tässä on Evelinan paikka ottaa johtoasema jälleen itselleen. Evelina ja Paul taistelevat siellä rinta rinnan. Toisella avaimella avataan siis toinen lukko ja sieltä saadaan tikapuiden askelmat mukaan. Kilpailijoiden tehtävänä on ottaa ne askelmat sieltä verkkopussista pois ja sen jälkeen sijoittaa ne veneen sivuille. Shirley on avannut lukon ja pääsee kelaamaan venettä kohti rantaa. Hän on vain hieman jäljessä Evelinaa ja Paulia. Aallot vaikeuttavat kaikkien tehtävää. Veneet eivät pysy stabiilisti paikoillaan, joten siinä pitää olla tarkkana, ettei se oma vene karkaa. Shirley on saapunut myös tuolle keskilaiturille. Paul on saanut siellä kaikki askelmat veneen sisälle. Ne pitää vielä asettaa sinne reunoille. Evelina on saanut myös kaikki askelmat veneeseen. Kaikki 3 taistelevat rinta rinnan tämän kilpailun voitosta. Samanaikaisesti mereltä nousee jo myrsky. Vettä alkaa tiputtaa ja tuuli yltyy. Täällä on lopun ajan meininki käynnissä. Paul ja Evelina aivan rinta rinnan laittavat siellä keppiä toisen perään. Kun kilpailijat ovat saaneet lastattua veneen, heidän tulee kelata vene rantaan asti. Evelina vene on kiinni eikä hän pääse liikkeelle. Evelina unohti avata veneen ja nyt Paul pääsee ohi. Siinä tuli Evelinalta paha hassi. Katsotaan mihin tämä vielä johtaa. Evelina lähtee kirimään Paulin perään. Täällä on käynnissä todella tiukka kamppailu. Kaikki 3 taistelevat rinta rinnan tämän kilpailun voitosta. Evelina vene on kiinni eikä hän pääse liikkeelle. Evelina unohti avata veneen ja nyt Paul pääsee ohi. Siinä tuli Evelinalta paha hassi. Katsotaan mihin tämä vielä johtaa. Evelina lähtee kirimään Paulin perään. Paul kelaa hurjaa vauhtia sinne rantaan. Kädet käyvät. Sieltä löytyy vielä voimia. Evelina kirii vähintään yhtä nopeasti sieltä perään. Paulin vene iskeytyy siellä hiekkaan. Paul on päässyt rantaan. Evelina rantautuu myös. He ovat siinä aivan vierekkäin. Paul alkaa kantaa askelmia omalle kokoamispaikalleen. Paul on saanut sieltä jo 5-6 kappaletta askelmia perille. Evelina kuljettaa ensimmäisen sylillisen askelmia omalle paikalleen. Paul johtaa, mutta vain hieman. Shirley on saanut omat askelmansa paikoille ja lähtee kelaamaan venettä kohti rantaa. Kyllä tästä loppukirikamppailu on muodostumassa. Kaikki askelmat tulee kantaa siis omalle kokoamispaikalle. Nyt lähtee Paulin vene irti siellä. Evelina kantaa sieltä monta askelmaa kerralla. Evelina on kiristänyt tässä tahtia ja niin pitääkin, jos hän meinaa tavoittaa vielä Paulin. Paul tuo sieltä viimeisiä askelmia veneestä. Shirleyn vene lähestyy rantaa. Paul on saanut kaikki askelmat tuonne kokoamispaikalle. Nyt hänen tulee muodostaa kuvio tuossa kokoamispaikan päällä ja sen jälkeen rakennetaan tikapuut ylös torniin. Evelina on saanut viimeiset askelmat syliinsä. Nyt pitää Evelina pistää vauhtia. 5 viikkoa. Piinaavia tehtäviä, haastavia olosuhteita. Ja tässä se kisailu nyt tiivistyy. Nämä 3 taistelevat tämän kilpailun voitosta. Paikasta viimeiseen heimoneuvostoon. Shirley on rannassa ja kantaa omia askelmiaan sinne kokoamisalustalle. Paul siellä saa jo omaa kuviota hieman kasaan. Evelina on myös asetellut siellä askelmia paikoilleen. Nyt tarvitaan ripeitä käsiä. Tässä pitää hieman nyt kiriä. Paul on saanut mielestään siellä kuvion kohdalle ja aloittaa omien tikapuiden rakentamisen. Ne tulee rakentaa alhaalta ylöspäin. Shirley tuo sieltä taas sylillisen askelmia. Vielä on muutama veneessä odottamassa.
Eveliinan kuvio siellä valmistuu vähitellen. Nyt pitää Evelina ja Shirley pistää kaikki peliin. Paul on edennyt sinne tikkaiden puoleen väliin. Shirley alkaa muodostamaan kuviota. Evelina on saanut kuvion kuntoon ja nyt pitää sitten kiriä. Nyt Evelina pitää pistää hirvittävä vauhtimylly käyntiin, jos hän aikoo Paulin tavoittaa. Ja niin Evelina myös tekee. Paul etenee ylöspäin määrätietoisen oloisena. Kilpailijoiden pampuputkiloissa on savuraketti, joka pitää sitten laukaista tuolla tornin huipulla. Se on merkki siitä, että on voittanut kilpailun. Evelina kirii tässä näin. Sinne menee nyt niitä askelmia hyvään tahtiin. Paul johtaa, mutta Evelina aivan siinä kintereillä. Tästä sukeutui melkoinen loppukirikamppailu. Viimeinen kilpailu käynnissä. Shirley on myös saanut kuvionsa kuntoon ja laittaa siellä askelmia paikoilleen. Paulin kuvio ei ole vielä täysin kunnossa. Hänen pitää korjailla. Kuvio pitää näkyä selkeästi siis myös tuossa tikasrakennelmassa. Siinä pitää olla selkeä nuoli. Paul joutuu nyt katselemaan siellä, miten saadaan linjat suoriksi. Evelina saa kirittyä. Paul johtaa kuitenkin edelleen kilpailua. Shirley tulee myös kovaa takaa. Shirley on edennyt sinne jo tikapuiden puoleen väliin. Paul on laittanut omat askelmansa ensimmäisellä kerralla väärinpäin ja sen takia kuvio ei täsmää. Hän on kuitenkin johdossa ja pystyy tekemään korjausliikkeitä. Tässä tarjoutuu nyt Evelinalle iskun paikka. Paul on hieman edellä. Nyt ei ole yhtään varaa virheisiin. Paul pääsee nousemaan ylös. Ottaa sieltä savuraketin. Ja näin savu nousee ja Paul voittaa. Hirvittävä jännitysnäytelmä ja Paul nappaa voiton. Mä pyysin teitä laittamaan kaiken peliin ja sen te myös teitte. Tämän huippujännittävän viimeisen kilpailun on voittanut Paul. Onneksi olkoon. Kiitos. Sä voit Paul tulla tänne eteen. Paul, voittajana sulla on nyt valta valita, että otatko sä Shirleyn vai Evelinan rinnalle viimeiseen heimoneuvostoon. Se, kumpi ei tule valituksi, siirtyy tuomariston puolelle. Paul, perustele sun valinta ja kerro, kumman sä haluat rinnalles finaaliin. Mä toivon, että molemmat tajuutte, että mä olisin voinut valita teistä ihan kumman vaan. Ja te olette molemmat ihan mahtavia tyyppejä ja huippuskabaajia. Ja tää on varmaan tän pelin ylivoimaisesti vaikein ja ärsyttävin ja vaikein päätös. Mut mä valitsen mukaan Shirleyn finaali. Selvä. Shirley, siirry tänne Paulin viereen. Evelina, sä et tullut valituksi, joten se tarkoittaa sitä, että sun matka on tullut päätökseen. On aika luopua huivista. Evelina, sinä olet 14 kilpailija, joka joutuu jättämään selviytyöt Suomi-kilpailuun. Sinun on nyt poistuttava. Kiitos. Kaikesta eniten harmittaa tällä hetkellä se, että
peli kaatui muutama niin virheeseen tuossa kilpailussa. Että tavallaan että se oli niin lähellä, plus että mä tiesin, että kun Paul voittaa, niin hän ei tule kyllä mua valitsee, koska hän halusi pahimman uhkan pudottaa tässä kohtaa ja ymmärrän oikein hyvin. Paul ja Shirley, me nähdään tänä iltana heimoneuvostossa ja silloin jompikumpi teistä voittaa tämän koko kilpailun. Voitte nyt palata leiriin. Tuntui tietysti erityisen hienolta, että sai vielä voittaa ton viimeisen skaban ja sitä kautta varmistaa paikkansa finaalissa. Mulla oli vähän semmoinen fiilis, että jos mä en olisi voittanut, niin mua ei olisi otettu finaaliin, niin tuo oli tosi tärkeä voitto. Then there were two. 2 pientä siellä. Ihan hullua. Pitäisikö mä antaa sulle 3 nopeita, eikö sitä? Joo. Kyllä se kuuluu Mä oon se ainoa, joka aina veti se epärytmi. Ja 3 nopeita. Valmis? Tee nyt. Hyvä, että sä laskit itsellesi äänyyteen nyt. Siis tuntuu jotenkin ihan absurdilta, että pääs oikeasti finaalikaksikkoon. Totta kai oli koko ajan se mielessä, koko pelin ajan ja siitä unelmoa ja sitten mietin, että miten mä pääsen sinne, mitä mun pitää tehdä ja mitä askelia pitää tapahtua. Mutta nyt kun se on oikeasti totta, niin mulla on niin sellainen hämmentynyt olo. Sitten mä oon ihan super fiiliksissä jotenkin niin innoissani. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon sulle. Kiitos. Me löydettiin toisemme loppumetreillä. Niin. Aika hullulla. Kyllä mulla oli vähän sellainen fiilis, että olisit ehkä kuitenkin valinnut Even. Miksi? Tiedä. Te olette ollut enemmän tekemisestä. Tai silleen Toki mä olisin, jos meillä olisi ollut liitto voimassa, mä olisin valinnut Even ihan varmasti. Mutta nyt mä koin, että mun kannatti sitten tehdä erilainen päätös. Ja ehkä parempi, että me ei olla siellä molemmat keskustelemassa ja väittelemässä mahdollisesti, että tuntuu jotenkin hygienisemmältä valita Shirley myös. jännää. Tänään mennään sitten roustuttava. Älä. Ihan hullua. Siis jos nois kabat kuumottaa paljon, niin siis tää kuumottaa kyllä vielä enemmän. Niin, koska siis pitää niiden tehtävä on niin, että sen täytyy avata silleen se koko juttu ja sit oot silleen apua. Mitähän ihmiset tulee ottaa sen kaiken? Mulla on edelleen tosi fiilis siitä, kun mä mietin vaikka Helmeriä, että miten Helmeri luotti muhun ihan 100%. Siellä me kilisteltiin rommilasit käsissä ja se kertoi mulle ensimmäisenä sen amuletista. Ja vaikka ei mulla silloin ollut todellakaan aikeissa pudottaa Helmeriä ainakaan niin nopeasti, mutta sitten tavallaan, että käänti sen 100% luoton käytännössä suoraan oman pelin hyväksi, niin kyllä se tuntuu edelleenkin pahalta, vaikka se oli pelillisesti tosi kova liike. Oon mä jo ehtinyt käymään aika paljon läpi noita vastauksia ja miettinyt, että millaisia kysymyksiä ne saattaa sieltä heitellä. Mua jännittää, että niitä ärsyttää mun kolikot tai jotain muuta, mitä mä oon tehnyt ja pelottaa ne kysymykset, mitä ne tulee esittämään. Ja vähän niin kuin kaikki tuntuu sillä aika isolta nyt siellä, että ajatus on siellä heimoneuvostossa aika vahvasti. Iltaa, tuomaristo. Iltaa. Te olette kaikki olleet todistamassa tämänkertaisen selviytyjät-matkan vaiheita niin kilpailijan roolissa kuin myöskin täällä heimoneuvostossa tuomariston penkillä. Joten mä voisin kuvitella, että teillä on aika hyvä käsitys siitä, että mitä kaikkea tässä kilpailun aikana on tapahtunut. Mutta mä oon myöskin täysin varma siitä, että teillä on vielä kysymyksiä, joihin te haluatte vastauksia. Viki, voitais sanoa, että kolikot koitu sun kohtaloksi ja
kohta yksi rahamies kävelee tänne sisään, niin oot sä päässyt jo yli sun pettymyksestä? No kyllä siinä meni ainakin jonkun aikaa, ettei oikein tiennyt, että itkeekö vai nauraa sen tilanteen jälkeen, mutta kyllä mä oon päässyt jo yli siitä, mutta kyllä mä ehkä vähän tänään haluan vielä asiaan palata. No Sanna, miten sä koet, minkälaiset asiat vaikuttaa sun äänestyspäätökseen? Olen huomannut, kuinka fiiliksellä sitä menee, vaikka yrittää mennä kaikilla muilla systeemeillä. Niin melko varma siitä, että tänäänkin mun äänestys tulee olemaan sen pohjalta, että minkälainen fiilis mulla just sillä hetkellä on, ja mä luotan sitten siihen fiilikseen. Selvä. Nyt on aika toivottaa tervetulleeksi meidän finalistit Paul ja Shirley. Iltaa finalistit. Iltaa. Te kaksi olette selvittäneet tienne tänne viimeiseen heimoneuvostoon ja jompikumpi teistä tulee voittaa tämän koko kilpailun. Shirley, miltä tuntuu istua siinä? Jännittää ihan sairaan paljon. Varmaan eniten kuin kertaakaan tämän kilpailun aikana, mutta varmaan ihan ymmärrettävää. Se on ymmärrettävää. Paul, mitkä sun fiilikset on? Joo, kyllä tää on niinku kuumottavia hetki tähän mennessä. Toi finaaliskaba oli jännittävä, mutta tää on vielä niinku astetta jännittävämpi. Ennen kuin heitetään pallo tuomaristolle, niin Paul ja Shirley, teillä on molemmilla mahdollisuus vedota tuomaristoon ja perustella, että miksi juuri teidän pitäisi voittaa tämä kilpailu. Ja tehdään niin, että Paul, sä saat aloittaa. Ole hyvä. Okei. No moikka kaikki. Mä tulin tänne semmosella asenteella, mitä varmaan monella meistä oli, että mä haluun pitää vähän matalaa profiilia ja yhtyä heimon mielipiteisiin, ja sillä taktiikalla pääsi niinku tiettyyn pisteeseen. Oli helppoa elo ja mietin niinku siirtoja jonkun verran eteenpäin jo, mutta sitten yhtäkkiä tuli sekoitus, joka muutti sitten kaiken, ja sitten mut äänestettiin ulos. No onneksi sitä tuskaa ei hirveän kauan ehtinyt olla, kun tuolla mulle näytettiin, että sä pääset hylättyjen saarelle. Ja siellä mun piti yksilöskabojen kautta sitten taistella tieni jatkoon. Se oli muuten hienoin päivä melkein tähän mennessä, kun sai oikeasti tulla siihen yhdistymiskabaa takaisin ja nähdä teidät kaikki. Ja tätä on kyllä pelattu täysin rinnoin tätä peliä ja isoin tuntein, ja vaikka mä luulin, että mä tulin karaistuna sieltä hylättyjen saarelta ja siitä omasta aiemmasta pudotuksesta, niin tää peli on yllättänyt mut ihan täysin siinä, miten paljon se tuntuu. Mutta mä koen, että mä oon oppinut pelaamaan sitä ja oppinut niinku erottamaan tunteet strategiasta. Ja mun erätaidoista tai tuosta niinku leirielämästä, että en mä mun mielestä ainakaan tumppuja siellä ole pyöritellyt, ja on ollut joka mökkiä arkkitehtoimassa ja rakentamassa ja paistanut lettuja ja hakannut puita ja viime päivät myös hoitanut Mattia ja Teppua. Ja tosiaan kiitos vielä kaikille niinku pelistä, ja te olette ihan mahtavia tyyppejä joka ikinen, ja mä toivon, että tämän jälkeen sitten kaljotellaan hyvissä merkeissä. Hyvä, kiitos Paul. Ja sitten Shirley, sun vuoro, ole hyvä. Terve taas kaikille. Ihan alkuun niin mä haluan kiittää siitä, että olette osana tätä ihan hullua reissua. 36 päivää täynnä tunteita, täynnä niin kuin ihan hulluja käänteitä. On sellainen fiilis, että mä oon antanut itsestäni niin kuin fyysisesti näissä kisoissa ihan kaiken, vaikka joo, ei ole niin monta voittoa kuin Paulilla, mutta mä oon silti antanut itsestäni aivan kaiken. Mä oon leirielämässä koittanut auttaa parhaani mukaan, ruokkia ihmisiä, auttaa kaikissa mahdollisissa jutuissa, missä mä voinkaan, tutustua teihin kaikkiin, olla omana ittenäni. Ja mä koenkin, että tavallaan
pitkin peliä mä oon panostanut tosi paljon näihin, että mä ylläpidän ja solmin liittoja. Mulla oli Even kanssa vahva liitto, mulla on ollut Heikin kanssa vahva liitto, mulla on ollut Sannan kanssa myös vahva liitto. Ja sitä mukaan kun peli on edennyt, niin mä oon myös solminut näitä uusia liittoja. Mä oon joutunut tämän 36 päivän aikana taktikoimaan ja jonkun verran juonittelemaan ja myös väkisinkin valehtelemaan ja pettämään mun lupauksia ja ehkä myös puukottamaan ihmisiä selkään. Se on joka ikinen kerta kirpassu, mutta sitten samaan aikaan mä oon yrittänyt pitää sen asian tosi tietoisena, että tunteet on täällä ja peli on täällä ja mä oon yrittänyt pitää ne erillään. Ja mä en ole aina siinä välttämättä onnistunut. Välillä on tullut aikamoisia tunteenpurkauksia, mutta kuitenkin mä oon siitä myös tosi onnellinen, että mä oon tämän kaiken pelaamisen ja juonittelun ja skabailun keskellä ja myös nälänhädän keskellä niin onnistunut saamaan teistä myös semmoisia pysyviä ystäviä itselleni. Tsemppiä tulevaan päätökseen. Hyvä, kiitos Shirley. Kiitos. Pauli ja Shirley, ootte sitten valmiit kohtaamaan tuomariston? Kyllä. Kai se on oltava. On siis kysymysten aika. Helmeri, sä pääset aloittamaan, ole hyvä. Kiitos Juuso. Aloitetaan Sipestä. Apua. Ensinnäkin isot onnittelut, että oot siinä 2 parhaan joukossa. Ihan huikea suoritus. Sä oot jotenkin pysynyt semmosena neutraalina leirissä. Sä oot ollut semmoinen turvallinen, suhun on ollut niin kuin helppo luottaa ja kukaan ei ole mun mielestä edes yrittänyt äänestää sua missään vaiheessa ulos. Meillä oli sitten yhteinen liitto ja siinä vaiheessa kun mut äänestettiin ulos, niin se tuli mulle aika isona yllätyksenä. Niin olit sä avainroolissa siinä päätöksenteossa, kun mut äänestettiin ulos? Kyllä mun täytyy myöntää, että oon ollut. Mä tiedostin sen, että sä oot tosi fyysinen pelaaja. Sä oot ihan saakelin kiva. Sä olit maailman avuliain leirissä ja musta tuntuu, että kenelläkään tässä kisassa ei varmastikaan mitään pahaa sanottavaa susta. Niin sä olit myös samalla tosi iso uhka, esimerkiksi vaikka finaalia ajatellen. Niin mä näin siinä semmoisen niinku tilaisuuden, mikä tuntui ihan hirveältä siinä vaiheessa, kun mä tiesin, miten paljon sä luotat muhun. Mutta mä koin, että jos nyt ei tee sitä, niin voi olla, että siihen ei välttämättä ole enää jatkossa mahdollisuutta. Joo. Helmeri, sulla on varmaan kysymys myöskin Paulille. Sä pääset sen nyt esittämään saman tien. Joo, kyllä. No ensinnäkin Paulille myös hatunnosto äijän tästä niin kuin matkasta. Ihan älyttömän kova suoritus. Kiitos. Teillä meni Jonjonin kanssa teidän yhteinen suunnitelma vähän reisille ja me koolattiin teidän bluffi ja siitä tuli vähän paha fiilis ja tämmöistä. Ja sitten seuraavana päivänä te tulittekin sit aika paljon just pyytelee anteeksi vähän niin kuin koiranpentuina. Ja sitten siinä esimerkiksi kun pelattiin petankiin, niin jossain vaiheessa olit sen kesken petankipelin silleen, että en mä kundit pystynyt tähän peliin, että mun on pakko mennä tonne. Ja sä olit niin kuin jotenkin tosi allapäin ja masentunut. Niin onko se ollut ihan osa sun pelitaktiikkaa, että sä oot hakenut sympatioita muilta ja sitä kautta vähän niin kuin pelannut sitä, että sulle ei olisi niitä kolikoita? Vai onko sulla oikeasti ollut niin isosti tunteet pelissä, että se on mennyt niin pahasti ihon alle, että ne on ollut ihan aitoja tunteita? Oli se ehdottomasti niin kuin strategia. Sehän oli koko sen moving pointti, että mä niin kuin näyttelin sitä, että mä oon putoamassa. Mutta mä muistan sen petankkihetken ja siinä mä olin ihan oikeasti sillä, että mä en vaan jaksa nyt pelaa tätä petankkia. Ja sitten siinä seuraavalla kerralla, kun me sitten pudotettiin Viki, niin silloin ainoastaan minä ja Eija tiedettiin siitä. Ja silloin mä kanavoin nimenomaan sitä energiaa, mikä oli tullut siitä skabasta, missä te olitte kaikki mua, tai 5 yhtä vastaan, se skaba, missä mentiin siltojen yli. Ja se ikään kuin oli oikea tunne. Mä niin kuin käytin hyväksi sitä tunnetta. Joo. Ja kukaan ei arvannut sitä ja mun mielestä se oli siinä mielessä tosi onnistunut muuvi. Joo, ehdottomasti. Että sehän taisi olla ensimmäinen kerta, kun ääniä ei hajautettu ja kaikki oli ihan varmoja siitä, että sulla ei enää kolikoita ole. Että mun mielestä hyvä pelimuuvi. Viki, sun vuoro esittää seuraavaksi kysymykset. Anna palaa. No niin, otetaan vaikka Sipe ensimmäisenä.
onneksi olkoon ensinnäkin, että siinä istut. Mahtava matka. Ja no munkin kysymys liittyy tähän Helmeri-keissiin, että sen jälkeen kun Helmeri sitten tiputettiin täysin meikältä tietämättä ulos, ja mä luulin, että meillä on liitto kuitenkin. Sä ja Eve sanoitte mulle sitten seuraavana päivänä, että haluaisitte mennä mun kanssa top 3, niin oliks mun pää ja nimi kuitenkin niin tässä teidän top 3 liitoissa, niin oliko se siellä häntä päässä, että kun te olitte Heikin kanssa ollut kuitenkin ja Sannan kanssa niin samassa leirissä alkujaan, niin oliko me siellä kuitenkin niin hännän huippuna, että jos olisi pitänyt valita? Niin. No Heikin kanssa me ollaan oltu alusta alkaen, niin meillä oli tosi vahva liitto ja sama juttu Sannan kanssa. Mä luotin kyllä suhun, mutta just se, että sitä aikaa ei ollut vietetty sun kanssa niin paljon, niin mä en vaan uskaltanut luottaa suhun niin paljon kuin esimerkiksi vaikka Sannaan tai Heikkiin. Mä luotin suhun toisiksi ja niitä heti Helmerin jälkeen. Mutta tsemiä iltaa ja onneksi olkoon myös Paul. Ja niin kuin varmaan arvelet, niin mun kysymys liittyy näihin kolikoihin, mikä nyt sitten koitu meikäläisenkin kohtaloksi tässä. Ja sä sait sieltä Hylättyjen saarilta niin ilmeisesti 7 kolikkoa mukaan, josta 1 voitit, 6 sait joltain muulta. Ja sitten myöhemmin sait vielä Eijalta 1 ja 2 voitit, eli se on 10 kolikkoa enemmän kuin Sipeillä, joka istuu siinä vieressä. Ja sitten tietenkin voitit hienosti noita koskemattomuuksia. Sipe ei voittanut niitä ollenkaan. Ansaitset sä omasta mielestä voiton tässä enemmän kuin Shirley, joka ei ole tämmöisiä niin kuin vapaa-kortteja sitten saanut matkan varrella ollenkaan? Niin, meillähän on kyllä tosi erilainen matka Shirleyn kanssa ehdottomasti, että mä oon taistellut tuulimyllyjä vastaan ja Shirley on mennyt liittojen voimalla eteenpäin. Mutta noista kolikoista, niin kyllä ne on mun mielestä siinä mielessä ansaittu, että nämä ihmiset, Lauri ja Aarni, on antanut ne mulle luottamuksella ja halunnut antaa ne nimenomaan mulle. Ja mä koen myös, että mä oon niinku käyttänyt niitä aseita, mitä tää peli on ikään kuin antanut mulle, ja mä oon uskaltanut käyttää niitä ja mä oon käyttänyt niitä oman pelini edistämiseksi. Ja mä koen, että mä onnistuin siinä, koska mulla ei ole yhtään kolikkoa taskussa. Oletko varma? Oon mä aika varma. Mä en ole varma. Seuraavaksi sitten Jonjon. Sä pääset tykittämään, anna mennä. Noniin. Mä aloitan mun kysymyksen Paulille. Mun mielestä me saatiin siellä Hylättyjen saarella rakennettua uudestaan hyvä 2 liitto, ja sä kuitenkin päätit olla kertomatta mulle esimerkiksi niistä Aarnin kolikoista. Ja esimerkiksi Eija ties niistä. Sä myös äänestit mua silloin, kun mä putosin, vaikkei se nyt varsinaisesti lopputulokseen vaikuttanutkaan. Mun kysymys on, että kumpi liitto oli sulle tärkeämpi, mun vai Eijan kanssa? Nämä oli sun 2 isoa liittoa kuitenkin, ja miksi? Yhdistymisen jälkeen mulla oli 2 tärkeää liittoa siinä heti alussa, ja Eija tuli sieltä pikkuhiljaa, että en mä Eijallekaan kertonut niistä kolikoista, kunnes vasta siinä yhteydessä, kun mä kerroin Eijalle, että me ollaan äänestämässä Eveä, silloin mä kerroin Eijalle myös, että mulla on vielä ne ekstra kolikot, ne Aarnin kolikot, mistä mä en ollut sulle kertonut. Se liittyy siihen, että mä halusin saada Eijaan tavallaan lisää luottamusta, kun me oltiin tekemässä tää haastava movie, mikä sitten meni miten meni. Mutta niin kumpi oli tärkeämpi liitto sulle pelillisesti? No, pitää sanoa, että ensin sä olit, mutta sitten Eija otti ikään kuin sun paikan sitten sen liikkeen jälkeen. Kyllä. Alright. Sitten Sipe. Meillä oli ihan ekasta päivästä asti. Mä tosiaan lähestyin sua liittoaikeissa ja me sovittiinkin silloin liitto. Mä olen kuullut jälkikäteen, että sä oot heti alusta asti juoninut mua vastaan. Sä oot ilmeisesti ollut ihan ensimmäisiä, jotka on tavallaan niin kuin lähtenyt ajamaan sitä meidän liittoa vastaan. Sitten myöhemmin Kulebrassa niin sä tulit ikään kuin sättimään mua aika suorasanaisesti mun niin kuin toimista. Niin
koetko sä, että se oli oikeutettua siinä kohtaa sulta? Mä ymmärrän sen, että sä kysyt ton, niin samaan aikaan mä koen, että se oli oikeutettua, mutta samaan aikaan ei, koska tää kaikki on kuitenkin peliä. Ja silloin kun mä tulin sua niin sanotusti sättimään niin kuin siitä, että mä en pysty luottaa suhun, niin silloin sä itse lähestyit mua ja kerroit, kuinka mä oon nyt jotenkin sun niin kuin viimeinen vaihtoehto tai oikeastaan ainoa vaihtoehto, että sä haluaisit muodostaa jonkunnäköisen liiton ja että voitaisiko me luottaa toisimme ja voitaisiko me yrittää jotakin ja kaikkea. Mä kuuntelin sua tosi pitkään, mun mielestä juteltiin tosi pitkään ja niin kuin oikeasti sä avauduit mulle ja musta tuntuu, että sä ehkä jopa vähän niin kuin vetosit johonkin mun niin kuin empatiaan ja kaikkeen tämmöiseen. Ja mä ymmärrän kaikki tämmöiset pelilliset aspektit, mutta mulla menee se tunteisiin, vaikka se on peliä, mutta se menee silti mulla tunteisiin, kun mä koen, että mun niinku empatiaa ja emotiota hyväksi käytetään. Ja mä koen, että sä teit silloin niin. Nyt tällä jälkeenpäin ajateltuna, niin joo, ei se pelistrategisesti, ei siinä ollut niinku mitään järkeä. Mä olisin voinut jättää sen tekemättä. Joo, kiitos. Hyvä, kiitos Joonan kysymyksistä. Seuraavaksi kysymyksiä pääsee esittämään sitten Eija. Ole hyvä. No niin, Paulille ensimmäinen kysymys ja ensin onnittelut. Mä oon tosi onnellinen, että sä oot siinä. Ja kiitos. Mä oon myöskin ollut vähän osallisena siihen, että sä olet nyt siinä. Että mä annoin sulle sen kolikon. Ja mä luotin suhun silloin alusta lähtien ja musta meillä oli aika hyvä liitto. Ja sit mä kuulin vaan sellaisen asian, mistä mun tuli aika paha mieli, että sä olit jossain vaiheessa sanonut Shirleylle, että Eija on mulle rasite, että se pitäisi äänestää pois. Niin mä haluaisin tietää, että ootko sä sanonut näin ja jos oot, niin miksi? No sehän oli hirvittävä tilanne meille molemmille. Että se oli vähän niin kuin sinä tai minä, joka oli putoamassa siinä. Meillä oli kilpailevat intressit siinä, koska sun intressinä oli pelata vahvoja pois ja mä olin vahva ja mun intressinä oli pelata niin kuin heikkoja pois, niin kuin heikkoja skabaajia ja se olit siinä tapauksessa sinä niin kuin siinä heimossa. Niin kyllä mä oon jotain ton tapasta saattanut jopa siinä sanoa niin kuin viimeisinä epätoivoisina muuveina koittaessani pelastaa oman nahkani. Selvä. Otetaan ja sitten seuraavaa kysymystä. Joo, miten Shirley, kun sulla oli paljon niitä liittoja eri ihmisten kanssa ja musta tuntui siltä, että mä en oikeastaan kuulunut kauheasti niihin liittoihin, ainakaan kauhean vahvasti, niin olinko mä enemmän sulle ja teille niin kuin pelinappula tässä kilpailussa? Mä en koe, että sä oot ollut meille pelinappula ja mä en myöskään ehkä koe, että mä olisin ollut sunkaan ainakaan tälleen suoranaisesti liitossa. Me oltiin puhuttu esimerkiksi ennen yhdistymistä, että olisi mukavaa, jos me esimerkiksi molemmat oltaisiin yhdistymisessä, että pidetään siinä mielessä toistemme puolia ja silloin just kun vaikka heimot sekoitettiin, niin silloin Viki ja Helmeri ilmoitti, että niille on oikeastaan molemmat vaihtoehdot käy, että joko sinä tai Paul lähtee ja silloin mä sain esimerkiksi päätäntävallan sanoa silloin, että Paul lähtee. Mä oon ehkä myös pelillisesti ollut varovainen sun kohdalla, koska mä en ole aina tiennyt, että tavallaan, että mihin mä pystyn luottamaan. Että musta tuntuu, että me ei koskaan niin kuin pelillisesti löydetty semmoista samaa linjaa, mutta en mä koe, että mä oon sua pelinappulana pitänyt. Okei, kiitos. Kiitos Eija kysymyksistä. Seuraavaksi päästetään Tuuli ääneen. Ole hyvä, sä voit esittää sun kysymykset. Kiitos. Shirley, meillä on oikeastaan aika lyhyt yhteinen taival takana. Me kerettiin olla vain pari päivää Culebran saarella. Ja mä oon useammasta lähteestä kuullut, että sä oot mun selän takana sanonut, että mä oon tosi epäluotettava ja valehtelen jengille päin naamaa. Niin koet sä, että sä oot itse ollut yhtään sen erilaisen, mitä skabassa? Kyllä mäkin olen joutunut valehtelemaan ja myös pettämään mun lupauksia. Mutta näin kun mä oon sanonut, niin mä oon sanonut mun liittolaisille, kun ollaan mietitty sitä, että kehen me vaikka voidaan luottaa vaikka jossain ihmisen pudottamisessa tai jossain liittoasiassa. Mä en ole tarkoittanut sitä mitenkään niin kuin henkilökohtaisesti. Ja se perustui ainoastaan siihen, että mitä mä olin nähnyt silloin niin kuin siinä päivänä, kun yhdistyttiin. Et esimerkiksi mä tiesin silloin, että sä olit puhunut jo Eijan ja Paulin kanssa mahdollisesti siitä, että jos me joudutaankin toisistamme äänestämään jonkun pois. Ja mä silloin kysyin sulta, että ootko sä niin kuin miettinyt tätä asiaa ja silloin sä sanoit, että et ollut miettinyt sitä ollenkaan ja se oli mun mielestä tosi uskottavasti valehdeltu mulle ja mä olin, että oho,
aika hyvin ja Bea antoi myös semmoisen kuvan, että sä oot myös hänelle valehdellut sinä päivänä noista kolikkoasioista ja tavallaan kun meidän yhteiselo jäi niin lyhyeksi ja mä en oikeastaan niin kuin ehtinyt tutustumaan suhun niin kuin oikein millään tasolla, että ainoastaan pelillisesti ne oli tavallaan ne asiat, mitkä mä näin, niin sen takia se oli se ainoa tavallaan kosketuspinta. Joo, ymmärrän. Kiitos vastauksesta ja onneksi olkoon, että istut siinä. Kiitos. Sitten Paul. Mulla on pakko sanoa, että mä oon tosi ylpeä susta, että sä istut siinä. Vaikeuksien kautta oot taistellut ties siihen. Mä haluaisin kysyä sun pelistrategiasta, että mistä sun omasta peliliikkeestä sä oot kaikista ylpein tässä skabassa? No, ehkä nyt sit lopulta tulee mieleen just se viimeinen kolikon käyttöliike, missä koko jengi oli sabotoinut mua ja sit mä oon tosi onnellinen ja ylpeä, että me sitten saatiin se vielä sillain niin kuin suoraan onnistumaan, eikä kukaan arvannut mitään, että olisi ollut vielä kolikoita ja Miki putosi suoraan ilman uusinta äänestystä tai mitään semmoista. Hieno peliliike, pakko nostaa hattua ja tsemppiä teille molemmille. Kiitos. Kiitos Tuuli kysymyksistä, toivottavasti vastaukset tyydytti. Seuraavaksi Sanna, täräytäpäs sä ilmoille, mitä mielen päältä löytyy. Mun eka kysymys on Shirleylle. Palataan siihen päivään, kun ei äänestettiin ulos. Te olitte puhunut mun äänestämisestä ja paniikkireaktiona menin kertomaan Heikille, että sua äänestetään, meidän täytyy keksiä jotain just ennen lähtöä heimoneuvostoon. Niin sitten, kun tää teille selvisi, niin sä sanoit tosiaan, että nyt kaikki meni ihan pilalle. Että vähän niin kuin, että mä olin niin kuin pilannut nyt kaiken. Niin mitä mä sun mielestä olin konkreettisesti pilannut, jos ajattelee pelimuoveja? No se, että mä oon sanonut, että kaikki meni pilalle, niin se on, niin kuin sanoin, se oli niin kuin malliesimerkki siitä, että kun tunteet vaan ottaa niin kuin liikaa valtaa ja sä et saa niin kuin mitään järkevää suusta ulos muuta kuin tuommoista jotakin, mikä päällimmäisenä vaan tulee mieleen, eikä välttämättä edes kerro mistään niin kuin oikeasta ajatuksesta. Miksi sä koet, että silti me ei menty eteenpäin sen Heikin ulosäänestämisen kanssa? Mutta tavallaan kun niin lähellä loppua oltiin ja sitten muutenkin ehkä ajatus jostain Heikin pudottamisesta tuntui jotenkin niin brutaalilta ja jotenkin tosi silleen pelottavalta, että jännitti, että mitä sitten tapahtuu, koska kyllähän se on fakta, että Heikki toi tosi paljon niin kuin turvaa. Musta tuntuu meille kaikille. Niin sitten jotenkin rupesi niin kuin jännittämään, että okei, että nyt siinä tapahtui se tosi iso niin kuin sekaannus ja se tunneryöppy ja semmoinen, niin kuin, että ei oikein saanut enää mistään kiinni, niin sitten halusi vaan niin kuin abort the mission, että ei, apua, että entäs jos tämä niinku sit aiheuttaa niinku semmoisen tosi ison niinku sekaannuksen myöhemmässä, että halusi vaan siinä vaiheessa, niinku, kun muutenkin epäröi sitä asiaa, niin halusi niinku pelata sit varman päälle. Ymmärrän. Sitten Paulin kysymys itse asiassa liittyy tähän samaiseen hurjaan päivään. Joo. Silloin sinä ja Eija annoitte mulle äänenne. Mä haluaisin vielä sulta vähän selvennystä siihen, että miten sä loppujen lopuksi päädyit siihen, että sä annoit mulle silloin äänen heimoneuvostossa. Eve ja Shirley oli laatinut tämmöisen koodin, että 1 tarkoitti Heikkiä ja 2 tarkoitti Sannaa, koska siellä pähkäiltiin, että kumpi olisi parempi vaihtoehto. Eija oli myös yhtenä vaihtoehtona. No, mulle ei kerrottu sitä Eija-vaihtoehtoa, mulle kerrottiin vaan Heikki ja Sanna. Eve näytti mulle, että 2 mennään sillä. Sitten mä menin Eijalle sanomaan, että sä pelastut, että me äänestetäänkin Sannaa. Sitten vielä Shirleyn kanssa viestiteltiin tässä ihan neuvostossa. Shirley sanoi mulle, että äänestä Sannaa. Niin sen takia mä äänestin sua. Joo. Jos mä saan tähän nopea välikommentin vaan sanoa, että mä halusin varmistaa, että Paul oikeasti luulee, että me äänestetään sua, koska me pelättiin, että jos herra kultakolikolla olisi lisää kultakolikoja, niin se ei tavallaan tajuaisi käyttää niitä pelastaakseen Eija. Niin sen takia me niin vahvasti haluttiin viestiä Paulille, että oltaisiin mukamassa äänestämässä sua, vaikka oikeasti oltiin äänestämässä Eijaa. All right. Kiitos molemmille. Heikki, sä pääset seuraavaksi esittämään sun kysymykset, ole hyvä. Kyllä. Onnea teille kummallekin. Mahtavaa.
Kiitos. Paulille kysymys ensin. Selvä. Mä jouduin katsoa paljon sivusta esimerkiksi, että Eve sattui ja itketytti sun toiminta. Esimerkiksi just mitä Jonjonin kanssa äänestitte sit Eveä ja sitten sä tulit aina pyytämään anteeksi siitä, mutta sit sä aina valehtelit uudestaan. Niin oliko tää niinku sun sellainen taktinen juttu, että sä pelaat ihmisen tunteella ja vähän niinku saatat siinä satuttaa just ihmisiä ja sit niinku sillä tunteella niinku pelaat? No se ei ole kyllä ollut mun intentio, kun mä oon lähtenyt tähän peliin. Että mä oon yllättynyt siitä, että noin on jotkut ihmiset kokenut. Shirley ja Eve on sitä sanonut mulle, että mä olisin pelannut niin kuin heidän tunteilla, mutta mä en ole ollenkaan tietoisesti sitä tehnyt kyllä. Joo. Sitten Heikin toinen kysymys, eli sulla on varmasti kysymys myöskin Shirleylle. On tietysti. Shirley, oliks meidän sitten, kun me just sanoit, että ydinliitto Even ja sun kanssa sulla oli, niin me puhuttiin myös aina koko pelin ajan ydinliitosta niin kuin 300. Niin oliko se ikinä sit 100% liitto meillä vai, koska mä just niin kuin on kuullut vaikka mitä? Kyllä varsinkin silloin alkuperäisessä torriidossa, niin kyllä se oli 100%. Ja tavallaan ehkä siinä kolmikossa niin kuitenkin mulla Evellä oli tavallaan se pää niin kuin ydinliitto ja sä olit todella vahvana kyllä siinä kanssa, mutta tavallaan me oltiin ehditty jo Even kanssa luomaan se liitto ennen kuin tavallaan sä tulit siihen kolmanneksi. Kyllä ehdottomasti luotto oli 100% ja olit ihan super tärkeä ja super hyvä liittolainen. Kiitos. Tsemppiä loppuilta. Kiitos. Kiitos. Hyvä, kiitos Heikki kysymyksestä. Se oli sitten Eveliina. Sun vuoro viimeisenä päästä esittämään kysymyksiä. Ole hyvä. Kiitos. Mä voisin kysyä ensin Paulilta. Sanoit mulle jossain keskustelussa näin, että jos sä et itse voita, niin sä toivoisit erittäin paljon, että mä voittaisin tämän kilpailun. Että sun mielestä mä ansaitsisin voittaa. Niin oliko tää sun tämän päivän valinta finaaliin, niin pohjautuiko se siihen, että sä koitkin tällä hetkellä, että Shirley ansaitsisi sittenkin enemmän voittaa kuin minä? Vai oliko tää ihan puhtaasti joku pelillinen liike vai mihin tää liittyy? No, mä koen, että te molemmat ansaitsisitte kyllä voittaa koko skaban. Ja tää mun valinta perustui siihen, että tässä viime aikoina sä oot voittanut myös tosi paljon skaboja. Ja sit sä oot tosi kiltti ja kiva tyyppi. Ja mä koen, että me jotenkin pelaajina ollaan tultu aika lähelle toisiamme tai sillain, että oltiin aika samankaltaisia finalisteja. Ja sen lisäksi me myös Shirleyn kanssa lähennyttiin tässä ihan viime päivinä, että oikeastaan ollaan nauriskeltu sitä, että miten me ei niinku tutustuttu paremmin niin kuin aiemmin. Tai lähinnä naureskeltiin sitä, että me ollaan oltu niin napit vastakkain tämän kisan aikana. Niin, nimenomaan. Mutta joku päätös piti tehdä. Sitten Shirley. Me vedettiin aikamoinen yhteinen matka tähän pisteeseen ja mä oon tosi onnellinen sun puolesta, että meistä kahdesta jompikumpi istuu siellä. Kiitos. Oikeastaan ainut, mitä mä haluan sulta kysyä tai varmistaa, niin onko jotain, mitä mä en tiennyt tämän matkan aikana, mitä sä jätit mulle kertomatta, vai onko edelleen niin, että oltiin tosiaan alusta loppuun toisillemme rehellisiä? Kyllä mä koen, että me ollaan oltu alusta loppuun asti tosi rehellisiä. Yksi lipsaudus mulla tulee kyllä mieleen, että mä kerran lipsautin Vikille sen, että mä tiedän, että Eijalla on yksi kolikko, koska Viki kyseenalaisti sitä, että Paulilla ei voi olla enempää kolikoita. Ja silloin mä lipsautin sen, että mä tiedän, että Eijalla on yksi kolikko, jonka seurauksena mä tiedän, että Paulilla on 3 kolikkoa. Olen hyvin pahoillani tästä. Mä hävetti se ihan sairaasti. Mä en pystynyt puhumaan siitä. Mutta kaikesta muusta mä oon ollut täysin rehellinen. Toi on se ainoa. Kiva kuulla. Kiitos. Kiitos Eveliina kysymyksistä. Nyt on kysymykset kysytty ja vastaukset annettu.
paljon mielenkiintoista on varmasti tullut esille. On aika äänestää. Eveliina, sä voitit palkintokilpailusta ylimääräisen ääneen ja se tarkoittaa sitä, että sä siis pääset tipauttamaan uurnaan 2 lappua. Ja muistakaa, että tänä iltana te kirjoitatte siihen äänestyslippuun sen henkilön nimen, jonka te toivotte voittavan tämän kilpailun. Tuuli, sä oot ensimmäinen, ole hyvä. Vaikeuksien kautta voittoon, niin mä oon susta niin ylpeä. Huolimatta kaikesta ja varsinkin kaiken takia sä oot mulle tänään voittaja. Sun tie tässä kilpailussa on ollut tosi pitkä ja kivinen ja mä oon tosi onnellinen, että sä oot päässyt finaaliin asti. Ja totta kai mä haluan säilyttää tämän linjan loppuun asti, eli oon sun tukena. Uskomaton matka, vaikka ei hirveästi tullut voittojakaan. Sä olit mulle liittolainen ja susta tuli ystävä. Kiitos kaikille. Käyn hakemassa äänet. Kun äänet on luettu, niin tulos on lopullinen. Henkilö, joka saa eniten ääniä, julistetaan voittajaksi. Luetaan äänet. Ensimmäinen ääni. Shirley. Luetaan toinen ääni. Paul. Luetaan kolmas ääni. Shirley. Shirleyllä 2 ääntä, Paulilla 1. Luetaan 4. ääni.
Paul. Tilanne jälleen tasan, molemmilla 2 ääntä. Luetaan 5. ääni. Shirley. Shirley taas johdossa. 5 äänen jälkeen Shirleyllä 3 ääntä, Paulilla 2. Luetaan 6. ääni. Paul. Jälleen tasan. Paulilla 3 ja Shirleyllä 3 ääntä. Luetaan 7. ääni. Shirley. Shirleyllä 4 ääntä, Paulilla 3. Ja 2 ääntä jäljellä urnassa. Tilanne on se, että Shirley, jos sä saat vielä 1 äänen, niin sä oot voittanut tämän kilpailun. Luetaan 8. ääni. Shirley, sinä olet voittanut selviytyä Suomi-kilpailun! Onneksi olkoon. Siis mulla on ihan sellainen niin kuin epätodellinen olo. Musta tuntuu, että mä oon vaan niin kuin ihan shokissa. Mä tärisen, niin mä voin uskoa, että mä oikeasti voitin. Et 36 päivää ensinnäkin ohi. Tässä on ollut niin paljon kaikkea. Mä en tiedä mitä sanoa. Mä oon jotenkin ihan häkeltynyt. Shirley, tässä on sun palkinto, 30 000 euroa. Shirley, sä oot todellinen selviytyjä. Onneksi olkoon! Selviytyjät kausi Karibialla huipentuu Shirley voiton juhliin. Nyt kiitos katsojat ja hyvää yötä. Shirley. 2 erittäin kovaa finaalistia, mutta sun vastaukset vakuutti paremmin. Onnea. Tänään on karvisen päivä. Jos mulla olisi hattu, niin hattu nousisi, kuinka hienoja liikkeitä ja muuveja. Sä ansaitset Sipe voiton.